EU-kansalaisaloite astuu voimaan ensi sunnuntaina, 1. huhtikuuta. Se ei ole kuitenkaan aprillia. Tämä kansalaisaloite antaa mahdollisuuden vaikuttaa suoraan EU-asioihin. Kansalaisilla on oikeus esittää Euroopan komissiolle ehdotuksia asioista, joista EU voi päättää. Kansalaiset saavat siis saman aloiteoikeuden kuin Euroopan parlamentti ja jäsenmaiden neuvosto. Tähän vaaditaan kuitenkin 1 000 000 kansalaisen allekirjoitus. Toivonkin, että kansalaiset käyttävät tätä oikeutta aktiivisesti ja että komissio ottaa aloitteet tosissaan. Kansalaisaloite on myös hyvä poliittisen keskustelun herättäjä. Aloitteilla voidaan nostaa päätöksentekoon asioita, jotka ovat unohtuneet päätöksentekijöiltä, komissiolta, neuvostolta. Vaikka kaikki ehdotukset eivät saakaan taakse riittävää kannatusta, ne voivat silti tuoda tuoreita näkökulmia keskusteluun. Suomikin otti oman kansalaisaloitteen käyttöön 1 kuukausi sitten. Siinä riittää 50 000 nimeä. Sen jälkeen asia päättyy eduskunnan käsittelyyn. Itse osallistuin jo verkossa 1. kansalaisaloitteeseen. Se koski Kauhavan lentosoutakoulua ja vastustan sen lakkauttamista. Mikähän mahtaa olla EU-aiheinen 1. kansalaisaloite? Siihen voit sinäkin vaikuttaa.